Rosa Linksomin romaani Graceland julkaistiin vuonna 1996 ja minulla oli hiljattain tilaisuus lukea se. Tämä oli suuri virhe, sillä olisin mieluummin katsonut maalin kuivumista 6 tuntia putkeen. Linksomin kirjoitustyyli tässä kirjassa on erittäin kuiva ja pitkäveteinen. Romaanin kulku pysäytetään jatkuvasti miljoon kuvaamiseksi turhan yksityiskohtaisesti. Tyyli on myös humoristinen, mutta se tuntuu siltä, kuin katsoisi 50-vuotiaan miehen käyttävän nuorisoslangia erittäin huonosti ja itsevarmasti. Suurin osa romaanin huumorista on parodisoivaa, ironisoivaa ja liioittelevaa. Se käy vanhaksi ja äkkiä, koska kirjassa ei juuri tapahdu mitään, mistä ei yritettäisi vääntää jotain vitsiä. Kerronnan tapa on epäsuora, kuvauksellinen ja joskus jopa dialogiakin löytyy. Yleisesti ottaen kertojana toimii joku kirjan hahmoista. Sen sijaan, että tämä tapahtuisi dialogin tai tapahtumien puitteissa, hahmot vain selostavat kokemuksiaan. Dialogi on joskus ihan ok, kun sitä on, mutta suurimmaksi osaksi sekin on tätä oman elämänkerran sepittämistä. Ihmettelen edelleen myös suuresti sitä, miksi Linksom koki tarpeeksi lisätä pieniä kappaleita tekstiä, jossa kertoja on naamaton kolmannen persoonan hyppä. Jos asiat eivät liity mitenkään juoneen tai kirjan hahmoihin, miksi kirjoittaa niitä lainkaan? Jos motiivina oli huumori, niin se ei toiminut ollenkaan, vaan keskeytti tarinan kulun ilman mitään syytä jälleen kerran. Graceland on löysästi historiallinen parodiaromaani. Se käsittelee sotaa, uskontoa ja politiikkaa. Alussa se kertoo päähenkilöiden lapsuudesta syntymästä alkaen, joka asettui aikajanalla 15-20 vuotta ennen toista maailmansotaa. Tarkasta ajasta en voi olla varma, sillä sitä ei koskaan kunnolla mainita. Mutta kun sota syttyy, toinen päähenkilöistä on jo kartanonsa isäntä, kun toinen on valmis sotaan. Ennen sotaa kirjan teemoissa pyörii paljon kristinuskoa parodisoivia teemoja, mikä ei itsessään ole huono asia. Ne olivat vain erittäin tylsiä ja järjettömiä. Sodan aikana oli paljon feminismiä teemassa. Naisetkin voivat haluta puolustaa isänmaataan ihan yhtä tulisesti kuin miehet, ja voi olla miehiä, joita ei kiinnosta ollenkaan. Validi pointti, mutta se ei pelasta tätä osaa kirjasta kuolettavalta tylsyydeltä. Tässä osassa kirjaa oli varmaan raaoimmat ja ällöttävimmät vitsit. Jos ne olisivat olleet hauskoja, niin ehkä se olisi toiminut. Sodan aikana seurasimme myös paljon Sarmo-hahmoa, jonka ainut hyvä puoli oli hänen kirjansa äidilleen ja LGBTQ-representaatio. Sodan jälkeen teemaan siirtyi Neuvostoliitto, kommunismi ja myöhemmin vielä amerikkalainen kuluttajakulttuuri sekä TV ja muu teknologia. Aiheet yksinään ovat mielenkiintoisia, mutta tässä romaanissa kaikki aiheet kuolevat tylsyyteen ennen kuin mielenkiinto edes herää. Romaanissa on 2 päähenkilöä, joiden elämää käsitellään koko kirjan ajan. Impi Agafina ja Juho Gabriel. Impi Agafina syntyi köyhälle, hullulle parille Suomen permettään. Jossain vaiheessa hänet adoptoi rikas pariskunta kaupungista. Hänestä kasvaa itsepäinen, toiminnanhaluinen rämäpää. Hänen tavoitteensa vaihtuvat tuon tuosta Suomen suurvallasta kukoistamaan kommunismiin ja siitä sopuisaan omassa rauhassa eloon. Impi Agafina ei juuri koskaan ota mitään ongelmistaan vakavasti, eikä hänellä ole ongelmia kuin pienen hetken ennen kuin ne selviävät. Hän ei ole koskaan oikeasti vaarassa, eikä mikään hänen ympärillään vaikuta häneen. Ongelma, jota käsitellään pisimpään, oli hänen vaikeutensa eturintamalle pääsemisessä. Juho Gabrielin äiti kuoli synnytyksessä, jonka jälkeen hänet adoptoi setä, jolla oli kartano. Hänen elämäänsä ei motivoi mikään. Hänen huoltajansa kuoli, joten hän pitää huolta kartanosta. Joku pilasi hänen rauhassaeloaan, joten hän tappoi tämän. Hänet tuomittiin vankeuteen, joten hän pysyi vankilassa niin kauan, kunnes se pommitettiin alas. Ja sattumoisin hänkin tekee ihan outoja asioita, mitkä eivät liity mihinkään ja ovat tylsiä kuin täysin sileäksi hiotut pallot. Eikä hänellä ole ongelmaa. Ylipäätään kellään hahmolla ei ole kunnon ristiriitoja, eli konflikteja tai ongelmia. He ovat erittäin yksioleotteisia ja melkein tunteettomia, sekä erittäin epäuskottavia. Graceland on niin täynnään tyhjyyttä, että on vaikea sanoa, mitä Linksom on yrittänyt sillä sanoa. Mutta nämä sain silti poimittua kirjasta. Hän halusi kuvata ihmisten raakuutta ja kurjuutta, tuoda esiin omaa poliittista näkökulmaansa, tasa-arvo, isänmaallisuus, kurja kommunismi, sun muut. Hän halusi näyttää, että millään elämämme toiveilla, haaveilla, tunteilla tai teoilla ei ole mitään väliä. Ja myös kuvailla, kuinka naurettavaa kristinusko on. Romaani herätti minussa myös paljon tämänkaltaisia kysymyksiä ja ajatuksia. Toimiiko ihmiset oikeasti näin? Vastaus: ei. Elääkö jotkut ihmiset näin? Tuskin. Oliko silloin tällaista? Eipä juuri. Mikä näitä hahmoja vaivaa? Kaikki.
Miksi millään ei ole tarkoitusta, seurauksia, tunne- tai viihdearvoa? Miksi tässä on näin paljon kuivia, satunnaisia ja tylsiä kuvauksia ja kohtauksia, joilla ei ole mitään muutakaan merkitystä? Miksi tässä on näin ällöttäviä, brutaaleja kohtauksia ilman minkäänlaista tarkoitusta? Mitkä näiden hahmojen motivaatiot on? Onko niiden takana edes mitään kunnon ideaa? Kumminkin. Luovuus on hieno asia. Sitä pitää vaalia. Kaiken ei tarvitse olla muiden mieleen, kunhan itse tykkää tehdä. Se, että luova projekti ei ole hyvä tai on jopa ihan surkea, ei haittaa. Mutta kirjaan, jonka aikoo myydä, olisi hyvä sisällyttää edes jotain lukemisen arvoista. Huonon kirjan kestää. Kirjan, jossa ei ole mitään sisältöä, paiskaa seinään. Mielestäni tylsien kirjojen ylistäminen pitäisi lopettaa vain sillä perustein, että tylsyyden takana on joku hieno symboliikka tai suuri aate. Jos joku on tylsä ja se on siinä. Tämä romaani oli minulle ihan kamala kokemus. Melkein joka lause oli silkkaa kidutusta. Se oli pitkäveteinen, järjetön, tylsä eikä millään ollut mitään selitystä tai syytä. Kirja on vaikea kuvailla, koska tapahtumia ja kohtauksia oli paljon, mutta lopuksi ei oikeasti edes tapahtunutkaan mitään. Huumori oli kuivaa ja ällöttävää, eikä kirjassa ollut oikeasti sisältöä kuin ehkä 50 sivuun, jos sitäkään. En suosittele Rosa Linksomin Gracelandia kellekään. Jos haluat tylsistyä, katsele mieluummin maalin kuivumista.